Lähti kirjo menee. Lähti. Joo. Mitä tähän nyt sanois? Vittu, minä ainakaan maksan. Mitä kaikkia sillä saa aikaa? Joo. Vitutuksen. Menee näin. TV-maksut. Ja homma hoitaa silppuri. Menee pienempää tilaa. Tällaiset EV-maksu toimii. Aiheuttaa närästystä ja vitutusta. Vastauskuori. Vastattu. Vittu. Tommotteita. Mä sitten vielä vaikka tonne laskukin vielä menee. Noin. Näihin kuviin.